Joulu, joulu tullut on. Joulu, joulu tullut on. Joulujen joulu on tullut taas, ja lapsoset leikkivät lumessa. Ja joulussa en ole koskaan ollut niin kuin olen ollut koulussa. Jouluinen yö on hyvä se, koska silloin loppuu kaikki työ. Jouluna ei kukaan tee töitä. Joulussa on kolme kovaa sanaa. Ne ovat villasukat, pipo ja sukset. Onko koira kotona? Jouluinen kuusen pinta on kaunis. Kova on siitä ollut hinta meidän esi-isiemme. Minä en tiedä mitään muuta, niinkin kuin joulupuuta halata ja rakastaa ja pitää sitä hyvää huolta. Siinä on joulukuusi, meille kaikille tuttu se on. Ja siellä on meidän huusi, se myöskin tuttu on. Kataja. Joulusta jouluun aina menee. Aika niin kuin suksella luistaa joulun taika. Joulunäkki. Joulupoika. Museoalue. Joulu. Sahapukki. Joulu.
唔知幾號咯。二月份 ，OK。二月份我知幾號先啦。二月頭啊，係啦。我都我冇呢個，我冇唔知聽你講。即係中國人，我都冇中國人嘅，所以唔知係幾時。咁就佢一月開始 ，Finia 就有兩個月嘅機票嘛。但係一月十幾號我同我先生都要做公司嘛。我十月仲要去南非啊嘛。所以就買五萬蚊機票，未咁平機票。咁貴？佢一六八四啊，折合點樣？六八四啊。一月開始。哦。那當然。Pass it.